Moi! Kultaotsahven on aina loistovalinta. Kultaotsahven on Välimeren alueella laajasti viljelty kalalaji ja se tunnetaan mainiona grillikalana. Muista aina valita ASC-sertifioitu vaihtoehto vastuullisuuden takaamiseksi. Tänään mä näytän sulle, miten kultaotsahven onnistuu ihan kotikeittiössä. Tähän tarvitset sitruunaa, lempiyrttejäsi ja suolaa. Varaa ruokailija kohden yksi noin 300 grammainen kultaotsahven. Leikkaa evät pois ja tarkista, että kala on suomuton ja puhdas. Huuhtele tarvittaessa vatsaontelu kylmällä vedellä. Leikkaa kalan kylkiin viillot molemmin puolin, jotta kala kypsyy nopeammin. Hiero suolaa kalan kylkiin, viiltoihin ja vatsaonteloon. Lisää kalan vatsaonteloon yrtit ja sitruuna. Minä käytän nyt ruohosipulia, lehtipersiliä ja basilikaa. Laita täytetty kala uunivuokaan ja siirrä se noin 200 asteiseen uuniin. Kalan paistoaika on noin 20 minuuttia, kun nahka on paahtunut ruskeaksi. Viimeistele kala sitruuna siivuilla ja esimerkiksi ruohosipulilla. Tarjoile kala kokonaisena ja sukella Välimeren makuihin.